Oikein hyvää huomenta ja hyvää alkanutta lukuvuotta. Tervetuloa myös Helsingin yliopistoon uudet opiskelijat. Mahtava alku syksylle 1. syyskuuta jo maanantai. Ja tämä kurssi, joka on nyt alkamassa tässä, on johdatus yhteiskuntatilastotieteeseen, joka on juuri eilen päättynyt viimeistä kertaa tämmöisenä kaikille avoimena kurssina ja tänään se starttaa viimeistä kertaa, mutta vaan Helsingin yliopiston opiskelijoille, joille se alun perinkin oli, kunnes 10 vuotta sitten siitä tehtiin niin sanottu MOOC, Massive Open Online Course, avoin verkkokurssi, ja sille osallistui toista tuhatta opiskelijaa ympäri Suomea vuosittain, mutta se kurssin vaihe on nyt ohi ja nyt vielä tämä syksy tämä pyörähtää kerran. Vähän poikkeuksellisesti, mutta ihan toisaalta samanlaiset mahdollisuudet oppia yhteiskuntatilastotieteen ja yhteiskuntadatatieteen perusteet sisältäen R-tilastollisen ohjelmointikielen sellaiset peruskäyttötaidot, joista voi olla arvaamattoman paljon hyötyä opintojen aikana ja myös sen jälkeen, mitä ikinä tuuttekaan tekemään. Tämän aloitustilaisuuden tarkoituksena on nyt vaan panna tämä kurssi käyntiin, esitellä mistä on kysymys. Tästä on tekeillä tässä saman tien tallenne, ja se tallenne tulee sitten tänne kurssialueelle Moodleen tänne esittelykohtaan saataville. No, kuten sanottu, siis nyt viimeisen kerran tällaisiin kaikkiin jänniin kysymyksiin pääsee tällä kurssilla vielä perehtymään. Ja mä haluan korostaa heti tässä tallenteen alussa, ja tuun sen sanoa varmaan muutaman kerran, mutta tietäen, että uudet opiskelijat kuulee aina vanhoilta opiskelijoilta, miten kannattaa jotain asioita tehdä, niin nyt tämän kurssin kanssa asiat on toisella tavalla. Eli tämä on ainoastaan tämän syksyn opiskeltavissa, ja sitten tämä sulkeutuu iäksi tämä alue. Ja mun tietääkseni syksystä 2026 lähtien tulee sitten tulee uudet opintosuunnitelmat voimaan, niin tulee jotain vastaavaa, mutta mä en tiedä siitä enempää, enkä ole sen kurssin kanssa enää sitten tekemisissä. Mutta nyt mennään vielä tällä, ja nyt koska tämä on vaan tämän syksyn, niin nyt täytyy alusta lähtien, milloin sitten tuletkaan tälle kurssille. Toivottavasti et nyt sitten kuuntele ja katso tätä tallennetta vasta tuossa joulukuun loppupuolella, jolloin tämä on enää hyvin lyhyen aikaa auki, vaan mieluiten tulisit tässä alkusyksystä, ja sitten sun tarvitsisi tehdä vähän päätöksiä, miten sä tulet toimimaan tässä, ja olisi oikein hyvä idea tehdä jotain aikatauluja. Tämä kurssihan, tässä on 2 eri osaa. Kaikkialla täällä näkyy, että täällä on osa 1, myös nimeltään tilastollinen lukutaito, ja sitten osa 2, tilastollinen päättely. Niin kuin näette, niissä on molemmissa 5 tämmöistä teemaa, jota katsotaan tuossa vähän niitä myöhemmin. Mutta 1–5 kuuluu tähän osaan 1. Se on oma 5 opintopisteen kurssinsa, jonka opintojakso koodi on VALT 103. Ja sitten tämä osa 2, siellä on teemat 6–10, ja se on toinen 5 opintopisteen kurssi VALT 104.
Ähm, Yleensä on ollut tässä, silloin kun tämä oli vielä tavanomaisempi luentokurssi, niin siellä tässä noudatettiin sellaista aikataulua, että osa 1 pyöri tässä Helsingin yliopiston opetusperiodilla 1 syyskuusta, syyskuun alusta tuonne lokakuun loppupuolelle. Sitten on se tentti, tenttiviikko siinä välissä, ja kun alkaa kakkosperiodi, niin sitten pyöritettiin tämä osa 2. Mutta nyt tänä poikkeuksellisena viimeisenä syksynä nämä molemmat osat ikään kuin alkaa tässä saman tien. Eli täällä voi olla ja tulee olemaan opiskelijoita, jotka on suorittanut jo aikaisemmin tämän osan 1 ja aikoo nyt suorittaa tässä tämän osa 2 tämän syksyn aikana, niin se voi aloittaa nyt saman tien, ja parempi olisikin, ettei jätä viime tippaan nyt yhtään mitään tällä kertaa, koska mitään jatkomahdollisuuksia ei ole niin kuin aikaisempina vuosina ollut, ja tästä se saatatte kuulla vähän niin kuin väärää informaatiotakin sitten vanhoilta opiskelijoilta, jotka on tottunut osa siihen, että ei tätä sitten syksyllä tarvinnutkaan tehdä, kun tämän pystyi tekemään keväällä avoimessa tai jopa kesällä, mutta sitä avointa yliopistoa ei tässä enää ole, se loppu eilen se historia siihen. Eli keväällä 26 tätä ei ole, ei Moodlessa eikä muuallakaan. Jos aiot tehdä molemmat osat, niin yksi tapa on keskittyä ensin tuohon ykkösosaan tässä alkusyksystä. Ei siihen koko periodia tarvitse välttämättä käyttää. Se on ihan, että minkälaisessa tahdissa itse haluat tehdä ja pystyt ja ehdit. Mutta ei yli periodin kyllä kannata ruveta ykkösosaa tekemään. Että kyllä se tässä ensimmäisen 7 viikon aikana on parasta saada viimeistään pakettiin. Ja sitten jos aikoo tehdä siis molemmat osat, niin sitten kakkososa heti sen jälkeen. Ja siinä sama juttu, mutta kyllä se pitää sitten silloin parempi aloittaa viimeistään, kun kakkosperiodi alkaa. Siinä on aina ollut enemmän vähän tekemistä tässä kakkososassa, vaikka nyt on 5 opintopisteen kursseja, mutta ei ne ole sillä tavalla tasavaativia, mutta rakenteeltaan hyvin samanlaisia. Katsotaan vielä kohta koko se, mikä tämä idea on. Sitten tämähän on erittäin voimakkaasti tämmöinen itse opiskeltava ja itse aikataulutettava kurssi tai 2 kurssia, 1-2 kurssia, mitä haluaakaan tehdä. Mutta täällä on sitten niin sanottuja työpajoja. Koronavuosina tämä oli muutaman vuoden tämä kurssi kokonaan verkkokurssi, mutta valtsikalaisten pyynnöstä ja halukkuudesta, niin tässä palattiin työpajojen osalta lähiopetukseen, joskin taas sitten ohjaajat siellä pajoissa tässä muutamina vuosina jo, niin on itse halunnut vetää ne myös Zoomin läpi, eli siis ne on niin kuin ikään kuin hybridi, mutta on erittäin kannatettavaa osallistuneen työpajoihin. Tässä on ne tiedot, eli vaikka tätä voi opiskella aivan yksikseen ja itsekseen, niin tässä ei todellakaan tarvitse jäädä yksin pähkäilemään ja ahdistumaan suotta. On tosi paljon kivempaa mennä kavereiden kanssa tekemään näitä tehtäviä, ja tähän on hyvät mahdollisuudet, jotka alkaa heti tuossa ylihuomenna. Nyt on siis syyskuun eka päivä, kun tätä tallennetta tehdään, ja ensimmäinen paja on syyskuun 3. päivä keskiviikkona. Silloin on siis sekä tuossa 10.12 että 12.14. Noihin voi mennä mihin aikaan vaan noina kellonaikoina, ja kaikki pajat tänä syksynä on tässä talossa, jossa mä myös satun tätä tallennettakin nyt tekemään, eli Unionin katu 35 Valtsikan
yksi näistä Valtsikan rakennuksista, tämmöinen valkoinen sokeripalan näköinen matalahko moderni 60-luvun rakennus. Sen sisääntulokerroksessa on kaksi seminaarihuonetta, no, vähän molemmissa noita, mutta loppusyksystä enää tuossa 113. Niihin on helppo siinä tulla, ja jos siellä on niin paljon porukkaa, ettei näihin melko pieniin seminaarihuoneisiin aina mahduta, niin sitten siinä on Unionikatu 35 sisääntulokerroksessa on pöytiä tuoleja, niin nämä pajat laajenee siinä tapauksessa siihen aula-alueelle. Meillä on upea tiimi, kuten aina tässä kurssilla on ollut. Upea tiimi ohjaajia, jotka todella mielellään auttaa teitä näissä tehtävien tekemisessä. Kaikki tämä tiimi on jälleen rekrytoitu Valtsikan maisteriopiskelijoista, eli siellä on useita Valtsikan tieteenalojen maisteriopiskelijoita, jotka on innokkaana lähdössä ohjaamaan. Pääsette myös samalla siis niin kuin tutustumaan, näkemään. Teistä kuitenkin monet on ekan tai tokan vuoden kandivaiheen opiskelijoita, ainakin Valtsikassa. Muista tiedekunnista saattaa tulla missä tahansa opintojen vaiheessa käymään tätä kurssia. Mutta täällä Valtsikan maisteriopiskelijat pitää teistä hyvää huolta tuolla joko lähinä tai sitten tuossa Zoomissa. Tuossa on siis Zoom-osoite, se ei ole tämä webinaari, vaan tämän päivän tämä tallennusveto on webinaari, jotta ei siinä tule mitään kohellusta. Ei tarvi stressata mikin ja kameran kanssa muuta kuin mun. Teitä on siellä näköjään, mä näen, että 130 tällä hetkellä. Kiva, tosi kiva, joskaan ei voi sanoa, että kiva nähdä, mutta kiva tuntea kuitenkin, että olette siellä mukana. Mä sanon tässä muutamia asioita ehkä vielä uudelleen. Tämä tulee siis tallenteena. Ja sitten mä näen, että siellä on chatissa jotain punaista merkkiä. Chatti on kaikille avoin tämän koko session ajan. Laittakaa sinne kysymyksiä. Vaikka niin saattaa tästä tulla vastauksia, mutta mä käyn kuitenkin sitten lopuksi. Mä en rupea samaan aikaan katsoa niitä tässä. Mutta mä käyn lopuksi kaikki kysymykset sieltä läpi ja toivottavasti osaan vastailla niihin. Enköhän voi sanoa, että mä oon vetänyt tämän kurssin todella monta kertaa ja kehittänyt tämän aikoinaan ja tavallaan juhlallinen tunnelma myös, kun eilen päättyi se kaikille avoin versio tästä, joka 10 vuotta yhtä mittaa oli erilaisissa muodoissa saatavilla. Toista tuhatta, pitkälti toista nytkin lähes 1500 opiskelijaa siellä ja vielä viime yönä viimeiset oli siellä ahkeroimassa ollut. Aamulla aikaisin suljin se alue ja nyt tämä on sitten se ihan viimeinen. Mutta tämän kurssin kehityshistoria mulla alkoi jo vuonna 2008, jolloin mä uudistin tämän kurssin täydellisesti siitä, mitä se oli sitä ennen ollut ja monta vuotta pyöritin sitä luentokurssina sekä keväisin että syksyisin. Myöhemmin muutin sen niin, että se oli vaan syksyisin ja siitä tuli yksi Helsingin yliopiston isommista kursseista. Meillä oli monesti aloitettiin lukuvuosi tällä tavalla ja Portaania ykkösessä aivan täydessä salissa lähes 600 ihmistä mahtui sinne. Kaikki kurssilaiset ei mahtunut edes sinne, että oli silloin aika paljon Helsingin yliopistostakin vuosittain. Ja tosiaan 10 vuotta sitten siitä tehtiin nykyisen digitalisaatiojohtaja Jaakko Kurhilan aloitteesta MOOC, joka tosiaan 10 vuotta tuossa pyörii ja nyt aikansa kutakin. Ja tämä veto vielä historiallinen viimeinen on tässä sitten alkanut. Mutta tämä on siis tosi olennainen, että mitään muuta opetusta tällä kurssilla ei ole sellaista, siis ei ole luentoja ollut vuosikausiin enää. Tämä toteutettiin itse opiskeltavaksi verkkokurssiksi ja täydellisen joustavaksi voi tulla milloin tahansa aloittamaan ja voi tehdä täysin omaan tahtiin. Ja tällaiset pätee, mutta nyt nämä reunaehdot on kaventunut niin, että siis
31. joulukuuta 2025, niin tämä loppuu. Huomatkaa, että tässä on semmoinen pikku lisäaika teille, että virallisesti se kurssi, johon te olette nyt ilmoittautunut Sisussa ja siten päässyt tänne Moodleen myös, tai pääsette, koska se nyt vaatii sen Sisu-ilmoittautumisen. Ja niin sitten tämä oli siitä sanomassa sen, että virallisesti se kurssi, johon te olette ilmoittautunut Sisussa joko ykkösosa tai kakkososa, ne on laitettu saman pituiseksi, niin ne loppuu silloin, kun ne työpajat loppuu tuossa joulukuun puolen välin tienoilla vähän ennen sitä. Tuossa on tuommoinen 14.12, mutta se taitaa olla sen viikon jo sitten sunnuntai, se on tuo opetusperiodin viimeinen päivä, mutta tuolla viikolla on viimeiset työpajat ja tavallaan sitten kurssi loppuisi siihen, mutta en mä nyt sitä siihen katkaise, että ilman muuta te saatte sen loppupätkän siitä joulukuun loppuun asti aikaa myös viimeistellä täällä hommat, mutta kyllä kannattaa ruveta suunnittelemaan todellakin ja myös toteuttamaan asioita niin, että ette vietä täällä joulua. Ei kukaan halua tässä joulua viettää. Eikä se kauhean kiva ajatus ole palata joulun välipäivinä tänne sitten kauhealla stressillä, kun tietää, että tämä päättyy joka tapauksessa uutena vuotena. Eikä täällä ole silloin enää saatavilla mitään ohjausta, enkä minäkään täällä roiku. Eli kyllä se kannattaa näiden opetusperiodien puitteissa nyt todellakin hoitaa ja mieluummin jos aiotte tehdä molemmat osat, osa 1 ja osa 2, niin osa 1 kyllä niin kuin nopeutetussa tahdissa tässä ja saman tien sitten heti jatkoksen kakkosen kimppuun, että olisi järkevä jättää sille kakkososalle tarvittaisiin niin kuin enemmänkin aikaa kuin pelkkä kakkosperiodi. Moni yleensä tuskailee sen kanssa enemmän tai vähemmän, mutta niissä työpajoissa viimeistään asiat kyllä rupeaa selviämään tosi hyvin. Ja katsotaan sitten vähän tätä koko hommaa, olikohan tuolla mitään. Tuossa on nyt se, mitä mä oon sanonut, nämä Valt 103, Valt 104 ja kestää koko tämän syksyn. Suoritukset on tehtävä tämän kalenterivuoden loppuun mennessä, koska sitten tämä Moodle suljetaan ja tämä kurssi päättyy aivan lopullisesti. Ja keväällä, kesällä tästä ei ole sitten enää jälkeäkään missään. Sisussa pitää olla ilmoittautuminen kunnossa myös sitten vuoden loppuun mennessä, mutta nyt kaikki ne, jotka on päässyt myös Moodleen, niin on varmastikin silloin Sisussa ilmoittautunut ja se on sitten ne ilmoittautuminen ok, mutta muista, että sun täytyy, jos sä aiot tehdä molemmat osat, niin sun täytyy ilmoittautua niin molempiin osiin siellä Sisussa, että vaan ilmoittautuneille voi viedä suorituksia Sisuun. Ja samoin, jos olet ykkösosan tehnyt aikaisemmin, niin nyt vaan kakkososa, mutta ilmoittaudut siihen sitten. Jees. Sitten se idea, miten tässä niin tämä on tekemällä oppimista. Tässä työskennellään tuollaisten Moodleen tehtyjen automaattisesti tarkastuvien tenttien kanssa, jossa on aina joku määrä tehtäviä ja sieltä saa sekä sanallista että numeerista palautetta. Numeerinen palaute siis on pisteitä ja sanallinen palaute on erilaisia kommentteja ja muuta, joista voi sitten oppia siinä. Ja nyt hyvin olennaista on, että niitä tenttejä voi tehdä uudelleen niin monta kertaa kuin haluaa. Ja jokaisen kokonaisen tentin paras suoritus huomioidaan. Eli siellä voi siis täysin riskittää, että jos on just tehnyt niin kuin tosi hyvän tenttisuorituksen jostain tentistä, mikä kuuluu tähän, niin ei tarvitse pelätä, että jos se seuraava jos yritys meneekin ihan pieleen, no jos se menee pieleen, niin mitä silloin väliä, aloitat sitten uudestaan, koska se sun paras suoritus on jo, sitä ei oteta pois.
se on aina siellä jo turvassa, että sitä voi niin kuin rauhassa katsoa sieltä arviointi, teillä lukee, mulla lukee arvioinnit, mutta teillä pitäisi kai lukea tuossa Moodlessa arviointi. Te pystytte näkemään oman pistetilanteenne ja arvosananne koko ajan, joten voitte myös asettaa tavoitteita. Monihan haluaa tästä kurssista hyvät arvosanat, tai siis tarkemmin niin hyvät kuin mahdollista, kiitettävän tai erinomaisen, koska teillä on usein sitten jotain tiedossa maisterihakuja, joissa ruvetaan huomioimaan arvosana keskiarvoja ja on kurja, jos on sitten räpiköinyt tämän vedellyt jollain ykkösillä läpi, niin se vaikuttaa aika lohduttomasti sellaisissa tilanteissa. Ja nyt tätä ei ole sitten enää sitten keväällä, kun olisi johonkin hakemassa, niin tätä ei voikaan käydä enää korottamassa missään. Että se on nyt parasta tehdä tässä syksyllä saman tien hyvää jälkeen. Tenttitehtäviä voi tehdä myös ilman suoritustavoitteita. No, tämä koski lähinnä nyt sitä, että tämä oli aikaisemmin kaikille avoin ja siellä ei mitään pakko ollut mihinkään suorittaakaan tätä, mutta te olette Helsingin yliopiston opiskelijoita, te olette myös suorittamassa tämän. Mutta tietysti voi ajatella, että jos olet ykkösosan tehnyt, niin mikään ei estä sua tekemästä täällä sen ykkösosan tenttitehtäviä. Voit tehdä ihan surutta niitä, vaikka sä oot keskittymässä kakkososaan, mutta sä voit käydä kertaamassa jotain, eikä niillä ole mitään merkitystä, ei niitä lasketa mihinkään sulla sinne, eikä ne tule muuttamaan sun olemassa olevaa ykkösosasuoritusta, joka on sisussa jo. Eli sun aivan vapaasti näitä tenttejä voi tehdä, että siitä ei ole mitään, kellekään mitään haittaa tehdä tehtäviä. Siellä on siis Moodle-tenttitehtäviä. Siellä on erilaisia, kaikkia jänniä kivoja tehtäviä tuli kehiteltyä. Niin kuin periaatteessa ne on kaikki erilaisia variaatioita käsitteestä monivalintatehtävä, koska ne on automaattisesti tarkistuvia, niin ei siellä ole mitään esseekirjoitusta esimerkiksi, mutta eikä vaikka jotain piirtotehtäviä, mitä aikanaan oli ennen siinä luentokurssiversiossa oli myös piirtotehtäviä, mutta silloin meillä oli ihmiset arvioimassa niitä. Kun ne automatisoitiin, niin siitä piti vähän panna toisenlaista juttua peliin, mutta sitten löytyi toisaalta tosi kivoja. Mä oon tykännyt erityisen paljon itse niistä semmoista aukkotehtävätäydennyksistä, mitä siellä on useissa kohtia. Ja monet muut, ja on ihan siis niin kuin no jonkinlaisia klassikkotehtäviä nyt, mitä te tuutte viimeisenä porukkana tekemään, että niistä ne on myös osoittautunut, että sieltä on virheet saatu korjattua niin kuin ajat sitten, että viime lukuvuonna mä sain yhden ilmoituksen, joka aika boldisti joku lähetti mulle viestiä, että tässä tehtävässä on virhe. No mä oon aina huolissani se, että mä katson huolellisesti ne ilmoitukset kyllä, mutta kyllä siinä sitten kävi, mä vastasin hänelle, että todennäköisyyslaskennan tehtävät, josta oli siinä kysymys, ne on usein semmoisia, että siellä se virhe sitten loppujen lopuksi kuitenkin on siellä näppäimistön toisessa päässä, että se, niissä niin helposti voi tulla lähtyä ajattelemaan vähän eri tavalla kuin tehtävän tekijä on ajatellut, ja niinpä ei siinäkään ollut lopulta. Et joskus muutama vuosi sitten mä vielä korjasin sieltä jonkun pikkubugin, mutta ne on siis, koska niitä on tehty kymmeniä tuhansia toistoja niitä tehtäviä. Siellä joka tentissä on sieltä tiettyjä, joita tehtäviä saattaa olla, joka tulee sinne aina, kun se tentti käynnistetään, mutta sitten siellä on satunnaisesti valittavia, eli ne on periaatteessa aina joka tentti on pikkasen erilainen, että siellä on semmoinen tehtäväpankki alla, josta ne tehtävät siihen tilanteeseen arvotaan. No siis työpajoissa on ohjeita ja sitten kurssin Q&A, Question and Answers, keskustelufoorumi, mikä siellä nyt onkaan nimenä, niin se on kuitenkin täällä Moodlessa tuolla Q&A ja uutiset. Tonne vaan kysymyksiä ja vastauksia, niin voit laittaa koko kurssi aikana sinne työpajaohjaajat ja välillä minäkin vastaillaan. Uutisia tiedotteisiin tulee sitten lähinnä multa tai välillä pajaohjaajilta jotain viestejä, ne tulee myös teidän sähköpostiin.
Mutta apua saa, niin se ei tarvii, niin kuin sanoin, niin jäädä pähkäilemään, pähkäilemään suotta itse. Sitten näiden Moodle-tenttitehtävien lisäksi, tai sanotaan, että siellä on siis kahdenlaisia yhteiskuntatilastotieteen tentit, yhteiskuntadatatieteen tentit. Ja nämä jälkimmäiset niin perustuu koodaustehtäviin, joita työstetään RStudio-ohjelmistolla. RStudio-ohjelmisto on ihan toisella näköinen ympäristö, tämmöinen näin. Sitä katsotaan vähän kohta enemmänkin, miltä se näyttää, mutta että, siellä te opettelette sitä R-käyttöä sellaisten pienten tehtävien parissa, joita ei sinänsä palauteta mihinkään, mutta te saatte ne siinä toimimaan siellä R:ssä. Sen jälkeen pystytte vastaamaan niihin kyseisen teeman yhteiskuntadatatieteen tentteihin ja saatte niistä lisää pisteitä. Näillä on keskenään tämmöinen painotus kuitenkin. Nämä on tullut myöhemmin mukaan, nämä datatieteen asiat. Ne on nyt ollut mukana jo sellaisen, mitähän ne olisi, 5-6 vuotta, mutta painotus on nyt kuitenkin noin. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että jos teette pelkästään yhteiskuntatilastotieteen tenttejä, niin te ette voi saada 3 parempaa arvosanaa tästä kurssista. Se on semmoinen kannuste perehtyä myös tähän koodaukseen ja siihen maailmaan, joka voi palautteista päätellen, niin joskus aika useinkin tuntuu, että se vie ihmiset ihan mukana ja että niin kuin monelle se on uusi maailma perehtyä koodaamiseen. Sitten se voi ollakin, että siitä innostuu aivan tavattomasti ja sillä voi olla vaikka mitä jänniä seurauksia, mutta se on todella mielenkiintoisia viestejä tässä vuosien aikana tuosta puolesta. Eli sieltä voi lähteä niin kuin kokonaan uusi suunta opiskeluun tai siis mua ilahduttaa todella paljon, että monet Valtsika-opiskelijat ihan eri kaikilla tieteenaloilta niin nykyään myös käy tekemässä tietokäsittelytieteen näitä avoimia verkkokursseja, opettelee lisää tätä koodaamista ja usein se on ensimmäinen kosketus on saatu siihen jytillä. Lisää löytyy sitten sieltä puljusta paljonkin ja sitten löytyy Valtsikan omista maisteriohjelmista toki ja myös kandiopinnoissakin, niin kyse R on tullut vahvasti yhteiskuntatieteisiin mukaan. No siihen te pääsette mukaan. Tuossa on vielä niistä pisteistä. Kerätään siis pisteitä näistä tenteistä lopulta. Ja ykkösosassa maksimissaan 200 pistettä ja kakkososassa maksimissaan 300 pistettä. Tenttikohtaisesti ne vähän vaihtelee ne pistemäärät siellä, mutta ton verran maksimissaan saatavilla ja sitten arvosanoiksi ne kääntyy automaattisesti tuommoisen systeemin mukaan ja tämä arvosanan rajat ne on samanlaiset molemmissa osissa, eli ne on tuommoiset prosentuaaliset, kun teillä on 1/3 tai 33,3% koossa, niin se oikeuttaa läpipääsyä ykkösellä. Mä tiedän, valtsikalaisia ei paljon ykköset kyllä tyydytä, eikä tyydytä yleensä nämä tyydyttävät kakkosetkaan, vaan sitten 70% noista pistemääristä, siis jos teette ykkösosaa, niin 70% tuosta 200 pisteestä oikeuttaa kolmoseen, kakkososassa 70%, 300 pisteestä oikeuttaa kolmoseen ja niin edelleen 80%, 90%. Tiedän jopa monen vuoden ajan näitä kurssia, alustoja ja analytiikkaa tutkineena, niin harva tyytyy edes siihen, että saa just se 90% kasaan, vaan erittäin moni tavallaan positiivisesti jää niin koukkuun myös niihin tehtäviin ja siihen semmoiseen suorittamiseen, että haluaa likimain tai jopa täysin täydet pisteet, jolla sitten tietenkin myös saa sen vitosen, mutta ei siihen ihan täysiäkään edes tarvita. Mutta te päätätte ja te näette koko ajan sen oman tilanteenne.
hyvä. Siis ää, tuolta voi tutkia vähän sitten ää, kirjallisuutta. Ehkä mä ton kuitenkin mainitsen, että voi avoimesti saatavilla olevasta PDF:stä tutkia tätä kyselytutkimuksen mittarit ja menetelmät, josta on paljon heijastuksia tässä kurssissa, varsinkin ykkösosassa. Tai sitten Kaisa-kirjastosta voi hakea lainaksi ihan semmoisen paperikirjan, siellä on niitä vielä melkoinen nivaska. Siellä on sitten vähän lisää kirja-asioista, ketkä kiinnostaa. Mua kiinnostaa kirjat valtavasti, mutta mä en ala nyt niistä puhua tässä enempää. Katsottiin jo, sitten olisi tosi kiva, jos vähän esittäytyi sitten, kirjoittaa sitten jotain tästä tuonne foorumille, mutta on tietysti ihan vapaaehtoista, mutta se on ollut tosi kiva myös seurata semmoisia lyhyitä esittelyitä. Mä oon lukenut niitä niinku satoja, varmaan tuhansia. Ja vaikka nyt ollaan Helsingin yliopiston sisällä, mä oon ihan yhtä kiinnostunut. Onhan tääkin, niinku, täälläkin on tiedekuntia ja kampuksia joka lähtöön ja Jytille tullaan aina joka puolelta, niin vähän mitään salaisuuksia saa tarvitse kertoa, mutta voi vähän kertoa, mitä on opiskelemassa ja missä vaiheessa tai jotain tämmöistä. Sitten tästä on, niin kuin mä oon pitänyt nämä tällaiset matskut täällä kaikki nämä vuodet, miksi mä olisin ottanut näitä pois, nämä on jopa ennen sitä mookki-aikakautta tehtyä 2 kurssilta Portsussa. Mä halusin vähän, että mikä tässä oikein niin kuin edelleen tuntuu hiertävän ja stressaava kaikkea. Jotenkin sana tilastotiede, niin mä tiedän sen myös siitä, että sillä on semmoinen kaiku, että jos mä jossain pitää jotain presistä ja esittelen, että mä oon tilastotieteilijä, niin mä kuulen sieltä yleisöstä semmoisen pienen huokasuin tai kohahduksen, että siinä tulee varmaan jotain turhautumisia jostain vanhoista tilastotieteen kursseista mieleen. Ja sitten jos mä menenkin esittäytymään, että mä oon yhteiskuntadatatieteilijä, miten cool. Sitten mä vaan sanon, että musta datatiede ja tilastotiede on ihan sama asia käytännössä, että miten tää voi olla tällaista. Mutta joka tapauksessa voi olla, jos kiinnostavaa, niin mitä teitä 10+ vuotta aikaisemmin opiskelleet, kun oli aloittamassa kurssia, niin minkälaisia ajatuksia heillä oli päässä. Et jos sulla on jotain tämmöisiä, mä väitän, että sä löydät ne samat ajatukset tuolta. Ja ää, kyllä niin kuin taas se palaute, mitä mä oon sit saanut, niin se on ihan toisenlaista ja usein jo tuollakin näkyy jo, että jo aloitustilaisuus muutti jo tämän ja jännitys laukesi ja monesti on syynä esimerkiksi joku koulun matematiikan opetus, joka on voinut olla ihan syvältä niin kuin siihen, mitä se pitäisi olla, että ei ole kannustettu tai on jopa sanottu, että ei susta tuu, että sä osaat tätä hyvänen aika. Mä tiedä, päästäänkö koskaan jostain asioista, mutta tällä kurssilla päästään nyt vaikka mitä. Meillä on siis ykkösosa keskittyy tilastolliseen lukutaitoon, mun mielestä välttämätön kansalaistaito tällaisessa hyvin digitalisoituneessa ja datafikaituneessa yhteiskunnassa, missä me eletään, niin johan on kumma, jos ei niin kuin, miten pärjää, jos ei tällaisten asioiden kanssa ole jotenkin sujut. Ja jos katsotaan tuosta vaikka joku tuommoinen teema 5, niin nämä on niin kuin silleen samanlaisia, tai katsotaan teema 4, niin siinä on ihan hassu toi video, mitä näitä tehtiin 10 vuotta sitten, tämmöiset pienet videot. En aio tässä nyt katsoa, mutta muistan, kun tuo kuvattiin, kun se mookki aloitettiin. Mutta mä siinä noissa esitän jonkun lyhyehkö katsauksen tuohon kyseiseen teemaan, joka niillä on nämä otsikot tuossa. Ja tuossa tapauksessa vaihtelu ja riippuvuus. Näissä kaikissa rakenne on tällainen, että siellä on kurssimateriaali tuollaisella WoLearning-alustalla, mä näytän kohta sitäkin. Sitten on ne yhteiskuntatilastotieteen tehtävät,
ja sitten on koodaustehtävä, joka aukeaa tosta, ja yhteiskuntadatatieteen tehtävät. Noin samat elementit löytyy noista kaikista. Mä halusin vaan kurkata tonne, ja nämä on kaikki samanlaisia tonne 10 asti rakenteeltaan. Ainoastaan tämä ykkösteema on vähän laajempi, siinä on tommonen pikkasen pro-tasompi video, joka tehtiin aikanaan tuolla opettajakoulutuksen kurssilla, mutta sopii jotenkin tähän, johdattelee vähän tähän datatieteen roolia. Sen voi siitä katsoa, jos kiinnostaa. Mutta sitten siis alkaa nämä elementit, mitä löytyy sitten, mutta tässä ihan ensimmäisessä on ohjeita enemmän, niin täällä on vähän kuvaukset näistä, mitä nämä on, ja sitten täällä on tästä koodaustehtäväpuolesta myös enemmän, koska tässä kaikki tämän kannalta alkaa, eli jotta pystyt tekemään noita koodaustehtäviä, sinun on asennettava RStudio-ohjelmisto omaan koneeseesi. Mutta katsotaan ensin vilkaisu tuohon kurssimateriaaliin, eli jokaisesta teemasta on tämä materiaali, jos mä klikkaan tuosta, niin se avaa tuonne uuteen välilehteen. Jaha, pitäisi ainakin. Onpas siis tänä aamuna, mulla oli myös toi Moodle aivan tolkuttoman hidas. Ihmettelin, että onko se nyt niin, että kun opiskelijat tulee kampukselle, niin sitten niin kuin yhtäkkiä verkon ja kaiken käyttö on niin kovalla tasolla, että jotain downtime. No, joka tapauksessa kyllä se tuossa aamulla toimi, eli sieltä se vaan tietyistä syistä niin ei ole tässä suoraan tässä Moodlessa nämä materiaalit, vaan se aukeaa tuohon omaan välilehtiensä ja sitä voi siinä lukea. Tarkoitus on vähän niin kuin, että se kurssimateriaali, sitä koskeva tentti on sitten tässä yhteiskuntatilastotieteen tehtävät. Ja nämä on siis täällä Moodlessa toimivia tenttejä. Tämä Moodle toimi tuossa aamulla, kun tulin töihin, niin epävarmasti hitaasti, että mä kyllä ihmettelen, nytkin se tuossa tuommoista availee noin kauan, todella epäilyttävää, joo just tällaista. Tämä ei anna kovin hyvää kuvaa, näköjään niin kuin tämäkin lähettää tuommoista service unavailable. No te voitte tietysti ajatella, että vaikka mä sanon, että tehkää hyvät aikataulut tässä tähän kurssille ja opiskelkaa niiden mukaisesti tässä, niin jos ei nyt tänään pääse aloittamaan, niin ei se nyt niin suuri suru ole. Tänään on yliopiston avajaiset ja ehkä osa menee sinne tai sitten ainakin niiden jälkeen pidettäviin kaikenlaisiin juhlallisuuksiin, mutta onhan tämä nyt vähän onnetonta olla yliopiston tiloissa ja täällä yliopiston lähiverkossa kiinni ja sitten ei niinku tommonen keskeinen opetusalusta toimi. Onko kuormitus niin kova sitten, että en tiedä. Ei pitäisi olla. Pitäisi kestää. Nimittäin tämä nyt ei ole ihan poikkeuksellista, että lukuvuosi alkaa. Se alkaa kyllä ihan joka vuosi aina. Mutta pääsette tuosta sitten kuitenkin ennemmin tai myöhemmin tutkimaan sitten, minkälaisia tenttitehtäviä teille kullakin kerran siellä arvotaan. Sitten tämä koodaustehtävä puoli, niin sitä on, mitähän me nyt päästään täältä sitten näkemään. Katsotaan, jos mä avaan toiseen ikkunaan, niin jää edes tää tähän. Koodaustekemien tehtävien tekeminen RStudiolla. Saisiko se semmoisen sinne auki? Avataan myös Install the Tools. Täällä on vähän englanniksi näitä, koska se R-ohjelmiston tai RStudio-ohjelmiston käyttöliittymä
on ainoastaan englanniksi, mutta se ei ole kyllä koskaan ollut mikään hidaste. Täällä on selostettu tässä koodaustehtävien tekeminen sivulla tämä idea vielä suomeksi. Että siellä on tuommoisia exercise-settejä, 10 kappaletta, yksi per teema. Ja siellä mun tekemä tuommoinen PDF, aukeiskohan se sieltä, katsotaanpa, joka selittää vähän, mitä nämä R ja R-Studio ja R-Markdown, mitä nämä oikein on. No kyllä se on hidasta. Tuolla on sitten ne asennusohjeet niistä kyseisistä, nämä on englanniksi. Jokainen osaa tästä selvitä, siinä ei mitään ihmeellistä. Mutta että, no niin, sieltä, tämähän on kuin jonain entisinä aikoina, kun koneet oli hitaampia. Surkeeta nähdä tämmöistä. Ehkä sitä nyt joskus joutuu tämmöistä katsoa kanssa. Ei kyllä oikein meinaisi viittiä, mutta täällä on siis niin kuin muutama sivun tämmöinen seposte siitä, että mistä on kysymys, minkä takia me tämmöistä ja miten ja mitä siellä oikein tapahtuu ja mitä me tullaan tekemään, niin tästä voi olla apua, kun alatte tähän perehtyä. Ja nämä pitäisi olla aika suoraviivaiset, nämä asennukset. Siinä pitää tehdä kaksi, se asentaa tämä R, jossa pitää valita siellä niin kuin huolellisesti, että minkälainen se oma kone on. Päälinjat on Windows-kone tai Mac. Molemmilla tämä toimii Linuxillakin. Ja sitten kun R on asennettu, niin sitten tuolta toisesta linkistä RStudio. Eli tämä RStudio-ohjelma on käyttöliittymä sille R-koodaus- tai ohjelmointikielelle. Mutta katsokaa, että asennukset menee siis, että asennatte sellaisen koneen kuin teillä on. Kyllä se varmasti teillä pitäisi sujuu. Tällä kurssilla tuskin on sellaista porukkaa, jolla on Helsingin yliopiston keskitetyssä hallinnassa olevia läppäreitä, mutta koska niihin asennukset on sitten ihan eri kautta, että tuolta niin sanotusta Software Centeristä. Mutta jos teillä on, niin kuin yleensä opiskelijoilla, teillä on omia koneita, niin silloin te pystytte netistä näistä osoitteista asentamaan nuo softat. Ja tämän asennusasiankaan kanssa ei tarvitse jäädä tuskailemaan. Eli jos siinä alkaa olla jotenkin, siellä pitäisi yleensä mennä ne ihan, löytää sen itselleen tarkoitetun, omaan koneeseensa tarkoitetun versio R:stä ja sitten se RStudio. Ne pitäisi mennä ihan heittämällä, ei oletusvastauksilla, vaan klik, klik, klik ja odotellaan, että ne asennukset on ok. Mutta jos siellä tulee jotain haasteita, niin työpajoissa nämä työpajaohjaajat osaa teitä auttaa. Se on niin kuin kans heti tärkeä. Heti ylihuomisesta, siis keskiviikko 3.9. lähtee pyöriin ne työpajat Unionicode 3.5, niin sinne sitten kysymään neuvoa. Ja sitten kun teillä sellainen se R ja RStudio on asennettu, jos te vaikka avaatte sen käyttöön, niin se maisema näyttää tommoselta, no eipä kovin kummalliselta näytä, mutta sitten kun lataatte täällä tässä on se koodaustehtävä numero 1, eli Data Analysis with R, Exercise Set 1. Tämmöinen löytyy joka teeman alta, Data Analysis with R, Exercise Set 1, 2, 3, 4 ja 10 asti. Ja kun teillä on RStudio asennettu, R sitä ennen sinne alle, niin klikkaamalla tätä tuolla Moodlessa, niin pitäisi, jos on kaikki hyvin ja moderni läppäri ja toimintaympäristö, niin
jonkun aikaa se sieltä nyt sitäkin lataa tuossa, mutta se sitten automaattisesti käynnistää myös sen RStudion, tai jos se on jo käynnissä, niin se avaa sen sinne, mikä nyt tapahtui tässä. Eli tämä Exercise Set 1 saatiin auki tänne RStudion editoriin. Ja täällä sitten lähtee etenemään tämmöinen tarina, jota sitten tässä Exercise Set 1 osalta on täällä tuommoinen reilu 300 riviä, jossa siellä on tuommoisia tehtäviä exercise. Siellä on selostusta, että siellä on pre-exercise code, joka vaan ajetaan tuosta, eli klikataan tuolta Run Current Chunk kohtaa. Ei tarvitse yhtään tietää, mitä tässä harmaamalla näkyvässä edes on, vaan se suoritetaan, niin se tehtävä on silloin kaikki lavastettu valmiiksi, mitä siinä tarvitaan. Sitten siellä on varsinaiset ohjeet, mitä siinä tehtävässä on tarkoitus tehdä. Ja sitten tämä R-code alkava osuus, tämmöinen harmaa, on se työskentelyalue, jossa te teette nämä hommat. Ja tässä ei oikeastaan, tässä on aika lailla valmiiksi annettu koodi, että ne voi mennä sitten kokeilemaan, ja esimerkiksi Windows-kone Control Enter, vastaavasti Macillä Command Enter, aktivoi ton rivi 58, kun millä tahansa kohtaa sillä, niin sen aktivoi sen rivin, ja tonne syntyy tuommoinen Data Earl-objekti. No ei siinä nyt vielä mitään ihmeellistä, mutta seuraavaksi jo sitten ladataan tuossa Data Students 2014 tuolta URLista, joka äsken tuossa vie tuonne meikäläisen jonnekin kotisivuille. Sieltä hakee tuollaisen datan ja tallettaa sen Students 2014 objektiin, joka on sitten myös tuolla täällä näkyvillä. Jos mä klikkaan tuolta sitä, niin me saadaan tämmöinen tilastoaineisto tähän, jossa on vaikka mitä mielenkiintoista. Sitten näette, että siellä on jotain question ja ID ja jotain question 1, 2, niin päin pois. Ja kaikkiaan 262 vastausta. Nämä on itse asiassa reilu 10 vuoden takaisin JYTin opiskelijoita, jotka vastasivat tähän. Ja siellä on heidän ikä silloin, sukupuoli, pituus, kengän numero, kaikenlaisia tämmöisiä asioita, mitä sieltä heiltä kysyttiin. Ja seuraavalla rivillä tässä meidän koodausalustassa, niin tuommoisella cha-cha-chaalla, mitä tuolla lukee, niin me piirretään tuosta tuollainen hajontakuva opiskelijoiden kengän numeron ja pituuden hajontakuva. No ei ole mikään yllätys, että siinä on jotain systematiikkaa ja siellä on vielä sukupuoli kerrottu tuolla pisteen värillä. Eli ei ole myöskään yllätys, että miehillä on isommat kengän numerot, jossain menee se tuolla rajaa, miehillä ja naisilla voi olla saman kokoista kenkää, jalkaa, mutta sitten se korreloi aika selkeästi ihmisen pituuden kanssa. Täysin tietysti ei mikään suuri tutkimustulos, mutta vähän, että pääsette tällaisen opiskelijadatan pariin välittömästi ja koko sitten ton koodaustehtäviä aikana, niin siellä tehdään sitten kaikkea muuta. Mä en tästä lähde enempää sitä, vaan mä jätän ton siihen, että kun olette tehnyt, tuossa on myös vähän pari videoa, mitkä näyttää vähän ehkä hitaammin ja selostetummin, mitä tuossa tehtiin, kun otettiin tuo käyttöön ja jotain semmoista. Mutta idea on, että sen jälkeen voitte vastata näihin Teema 1 yhteiskuntadatatieteen tehtäviin, eli siellä esiintyy tehtävissä sitten vastaavia näkymiä, mitä tuolla RStudio-ohjelmassa, eli jos näihin kylmiltään lähtee vastaamaan, niin se voi olla pikkasen hankalaa, kun
ei ole nähnytkään semmoisia asetelmia, mutta se on idis on, että te täällä työstätte ja samalla opettelette tämmöisen ohjelmiston käyttöön, joka sitten monilla meidän maisterikursseilla,kin ja tällä on monet tehnyt jo täällä Valtsikassakin gradujaan, niin on aika powerful työväline, jonka kimppuun pääsette niin kuin välittömästi tuommoisella näillä perustehtävillä. Eli tästä ne menee teema ykkösen alla on noin paljon näitä tuolla kokeillaan, onko toi Wall-Learningin yhteys herännyt tuossa sattumoisin kanssa, kun tuossa vähän muutakin saatiin sentään käyntiin. Katsotaan, jos se tonne ilmestyy tonne. No näköjään, eli Wall-Learning on tämän näköinen. On itse asiassa alun perin teoreettista filosofiaa opiskelleen ja sitten hän vaihtoi Valtsikaan silloisen tilastotieteen opiskelijaksi ja sitten droppasi yliopiston ja perusti tämän Wall-Learning-yrityksen, niin sen myös nykyinen toimitusjohtaja Johanna Pellinen. Tämä on menestyvä kansainvälinen yritys nykyään, jolla on pääkonttori Keilaniemessä ja Jyt oli ensimmäisiä semmoisia testisisältöjä, joilla heidän tätä opetusalustaansa, oppimisalustaansa testattiin. Se on vähän niin kuin Moodle-tyyppinen, mutta modernimpi, tehty erilaiset jutut paljon kätevämmäksi. Mutta tässä Jytillä näistä, Johanna oli mun assarina silloin data-analyysissä ja tällaisia, että näistä tekijöistä johtuen, niin meillä on ollut tämmöinen yhteistyö tässä kaikki nämä 10 vuotta. Eli Jytin, silloin mulla oli PDF-inä nämä kurssimateriaalit, mutta nyt ne on sitten ollut tällä alustalla, jossa te voitte niitä vielä tämän syksyn sieltä tällä tavalla lukea. Hyvä, eli nyt tuli toikin katsottua. Me ollaan oikeastaan katsottu melkein kaikki. Täällä on yksi semmoinen Bonari-juttu, jonka mä laitoin teille. Sehän niin kuin, mitähän nyt on, 1,5 tai 2 vuotta, niin tällaiset koodaus ja monet muut asiat on mullistunut ja on mullistumassa täysin tekoälyn myötä. Teistä varmaan myös suuri osa on jo ChatGPT:tä käyttänyt ja tällä kurssilla teillä on myös mahdollisuus käyttää tällaista Helsingin yliopiston omaa erityisesti opetuskäyttöön suunniteltua ChatGPT-tyyppistä tekoälyavustinta. Eli tämä on tämän kurssin, kun te olette ilmoittautunut, jos olette jompaan kumpaan vaan, niin käyttäkää tästä jompaan kumpaan linkkiä silloin, mutta tuolla on enemmän, jos et ole chattia tai kurrea käyttänyt aikaisemmin, mutta noista linkkeistä löytyy siitä lisätietoa. Se on ChatGPT:hen siihen kaupalliseen verrattuna sillä tavalla kivempi, että se on suljettu systeemi tässä, että mitään mitä te kysytte sieltä ei käytetä sen kielimallin edelleen kouluttamiseen. Eli ne ei mene koulutusaineistoksi mitkään nämä keskustelut ja ne on tietoturvallisilla EU-palvelimilla. Ja siis tätä on Helsingin yliopisto siitä lähtien, kun tämä tekoäly, tällainen käyttö suunnattoman suuresti muuttui, kun ChatGPT julkaistiin, niin hyvin äkkiä Helsingin yliopisto oli ensimmäistä joukossa, joka päätti ja linjasi, että täällä yliopistossa myös tätä saa käyttää ja tätä opetetaan käyttämään ja se on ok. Eli me ei lähdetty sille tielle, mitä jotkut yliopistot maailmassa yritti kieltää kaikin tavoin tällaisen käytön. No sehän on ihan pähkähullua yrittää, koska jokainen voi käyttää tämmöisiä työkaluja kuitenkin. Parempi tehdä se niin, että myös niin kuin oppii, mikä idea tällaisten promptien kirjoittamisessa on ja missä asioissa tämmöiset tekoälyt on ylipäätään hyödyksi, missä ei. Voin sanoa, että sitten siinä vaiheessa, kun
ohjelmointia osaa itse, niitä periaatteita ja käytäntöitä, mitä paremmin ne osaa, niin sen enemmän tästä on hyötyä. Voi olla, että jos ei vielä osaa, niin tästä ei ole siihen niin paljon hyötyä, mutta mä nyt päätin, että tämän syksyn ajan tämä on kuitenkin teidän käytettävissä, niin saatte kokeilla, eli tuolta lähtee ja jos taas saadaan täällä jotain sivustoja auki, kova yritys siellä on, sieltä nyt on tulossa. Se oletuksena on englanninkielinen käyttö, nyt vaihdetaan tuolta suomeksi, eli näkyy tuossa tämän kurssin tuntisiko tämä yhteiskunta datatieteen jo niin, että osaisi selostaa, mitä se on. Poikkitieteellinen ala, social data science, yhdistää yhteiskuntatieteet, tilastotieteen, tietojenkäsittelytieteen, data-analytiikan menetelmät, niin päin pois. Ja tuossa nyt on niin kuin tämmöiseen on nyt totuttu tässä pari vuotta, että sen sijaan, että meillä on joku Google-haku ja sitten kahlataan siellä sekalaisissa Googlen tuloksissa, niin me saadaan suoraan tällaista varsin täsmällistä, selkeää tavaraa niin suomeksi, englanniksi, ruotsiksi, koreaksi, monella muulla kielellä. Ja sitten se kriittisyys, mitä me ollaan yliopistossa aina opiskelemassa, niin sitä voi opiskella tässä myös. Eli kyllä täytyy tietyllä varauksella kuitenkin suhtautua. No tämmöiset näin selkeät asiat nyt harvoin näe edes niin sanotusti enää hallusinoi tänne mitään ihan sekojuttuja, mutta lähtökohtaisesti kuitenkin niin täytyy käydä läpi, että onko tämä ok, ja sitten jos pitäisi niinku lähteyttää tämä, niin kyllä siinä sellaista tutkijan taitoja edelleen tarvitaan ja sitä kriittisyyttä, ettei vaan ota kaikkea tällä tavalla annettuna ja ole pelkästään tällaisten systeemien varassa. Mutta mahtavia apulaisiahan noi on ilman muuta, se on selvä. Eli teillä on käytössä ne, voitte ihan vapaasti esimerkiksi tuon R-koodauksenkin kanssa tai mitä tahansa voitte myös kysyä. Nyt mä suotta käynnistin uuden. Täällä kannattaa yleensä tyhjentää keskustelu, jos aloittaa jonkun uuden aiheen. Esimerkiksi, että miten pääsen alkuun R-Studion kanssa. Voitte tämmöisissäkin niin käyttää tätä, että kyllä siellä asenna ensin, ja siellä on Windows, Mac OS, Linux, niin kyllä täältä kanssa pääsee ja tuosta saa sitten koodia ja kaikkia hyviä vinkkejä, että niin kuin missäpä tällaista, tai sanotaan, että melkein missä tahansa tehtävissä, niin voi olla tuossa, haluatko, että autan sinua asentamisessa, ihan hyvin voitte käyttää näitä, nämä on tavallaan, teillä on niin kuin sen lisäksi, että teillä on huikea tiimi auttamassa, niin teillä on tämmöinen niin kuin henkilökohtainen opetusavustaja myös erilaisissa tehtävissä, mitä te tässä teette. Ja hyvin noista Jytin tehtävistäkin voitte kysellä, ei siinä ole niin kuin mitään rajaa. Mä en ole laittanut sinne ylipäätään mitään rajoituksia, että se on ihan sellaisenaan teidän käytössä. Siellä on itse asiassa GPT-4o mini kielimalli ja sitten GPT-5. GPT-5 menee näitä niin sanottuja tokeneita sen käytössä ja siellä on tietyt rajat niissä, mutta katsotaan sitten, jos rajat kovasti paukkuu, niin niitä todennäköisesti saadaan kyllä kasvatettua. Se ei millään tavalla, se on tuommoinen optio teillä, että voitte perehtyä ja ehkä syventää jotain oppimistanne tässä senkin avulla. Mutta
Tässä oikeastaan niin kuin koko tämä idis, mikä jytti on, miten tämä homma hoidetaan. Muistakaa siis tuo työpajat on suunnattoman suositeltavia, että menette sinne ja mukava kans mennä jossain kimppaporukalla tekemään niitä tehtäviä sinne pajaan. Siitä saa ehkä vielä enemmän sitten sillä tavalla irti. Mutta nyt mä voisin, ettei tästä tule tolkuttoman, me ollaan jo tässä tunti käytetty, mutta mä otan nyt ton chatin esiin, katon ne läpi ja jos se on jotain sellaista, mitä ei ole käyty, niin katsotaan. Eli tuleeko Moodle-alue tänään näkyviin? Itsellä ainakaan kyllä se näkyvissä on. Moodlessakin on jo porukkaa. Mä avasin sen Moodle tuossa kello 9 jälkeen. Eli sinne on linkit sieltä osan 1 ja osan 2 kurssisivuilta. Sitten tilaisuus alkoi kello 10. Jees. Onko muillakin hankaluuksia? Kyllä niin no toi on kyllä toi Moodlen jumitus. Voi. Siellä heti 9 jälkeen, kun mä olin se avannut, niin siellä alkoi tulla opiskelijoita sinne sisään. Joten mä katon tämän jälkeen ton vielä, todennäköisesti mä en sille pysty mitään tekemään, mutta kyllä siellä on joku, tytti on päässyt 10 minuuttia sitten tuossa, mä luulen, että se on just ärsyttävää pätkimistä, mitä tässä on nyt havaittu tämänkin aikana. Tarkoitukseni on suorittaa vain ykkösosa nyt syksyllä. Tuleeko kakkososan kaltainen kurssi tarjolla jossain kohtaa? Ei tule. Mulla on tiedossa, että tämän tilalle, mitä on ollut nyt viimeiset 18 vuotta, 2 viideopintopisteen osaa, niin ei tule vastaavaa, vaan se mikä tulee on 1 5 opintopisteen kurssi, varmaankin syksyllä 2026. Sitten mä en tiedä, miten sen kanssa suhtaudutaan, onko tehnyt ykkösen tai kakkosen aikaisemmin ja mitkä niiden korvaavuudet on. Ei mitään aavistusta, mutta jos aiot kakkososaa koskaan tehdä, niin kehottaisin yrittää tänä syksynä tai sitten unohtamaan sen jälkeen. Joo, ja inhottavaa, että siis miten voi olla, että meillä infrassa on tämmöistä pätkimistä. Et Moodle, niin kuin taas joku valtava poikkeava juttu, että täällä on yhtäkkiä täällä on opiskelijat tullut aloittamaan lukuvuoden. Että kyllä nyt vähän johonkin pitäisi panna lisätehoa, jos tämmöinen Moodle rupeaa ylikuormittua. En ota tästä syyllisyyttä, kun nythän se kaikille avoin jytti, joka loppui eilen, niin se ei ollut Moodlessa, vaan tuolla Digicampus-alustalla, mutta mä tän otin Moodleen, mä oon perustanut tämän alueen jo aikoja sitten tänne valmiiksi, mutta tuskinpa se nyt tästä on ylikuormittunut, että jyt siirtyi tänne. Miksi kurssi poistuu syksyn jälkeen? Eikö se ole pakollinen osa? Meillä loppuu nyt opetussuunnitelma 2023-26. Kevään 26 mä en ole täällä paikalla, joten se loppuu nyt sitten jo nyt ja aikansa kutakin. Eikö se ole pakollinen osa? Se on ollut vuosia ja vuosia pakollinen osa sosiaalitieteen menetelmäopintoja. Sen tilalle tulee ainakin sosiaalitieteen menetelmäopintoihin jotain muuta. Hyvä, täällä on aika monia nyt, että Moodle on alkanut toimia, mutta hyvä. Tuttu aiemmilta syksyltä, ettei mikään toimi aluksi. No, on kyllä vähän, antaa huono kuva ehkä. Joo, suora linkki tuonne Wall-Learningiin, sitä ei kannata panna talteen, koska se edellyttää sen, että sinne tullaan tuolta Moodlesta, eli tuo ei itsenäisesti tuommoinen linkki ei toimi. Se vaatii sen Moodlen siihen pohjalle. Moodle on auki, kurssiavain on kaikille
Kurssiavain on siellä tämä viimeinen jyt, joka on siellä, jotka on ilmoittautunut. Noin. Joo, molemmat kurssit samalla kurssialueella, niin kuin varmaan huomannut. Kyllä, sisussa pitää olla toteutusosalle 2 myös. Sisussa on 2 eri toteutusta. Osa 1 ja osa 2 on sisun kannalta 2 eri opintojaksoa ja sitten 2 eri kurssia. Kurssikirja on lisälukemistoa. Kaikki matskut on Moodlessa. Just niin, kirja on lisäksi, jos haluaa syventää. Siinä kirjassa on paljon kamaa, joka menee jytin sisällöistä ohi ja yli ja eteenpäin, mutta voi olla myös semmoista, että hei, että vau, mä haluan joskus tehdä jotain tuommoista, niin siinä on hyvä päästä alkuun. Jos on suorittanut aiemmalla kurssisivulla tenttyä, ei siirry, koskaan ei ole siirtynyt vanhoilta alustoilta mitään tälle Moodle. Niin kuin joka kerta on syyskuun alussa aloitettu tyhjältä pohjalta, koska muuten siitä tulisi aivan armottomia sekannuksia. Onko mahdollista ladata RStudio iPad Prolle? Katsotaan mulle mitään aavistusta. Voiko iPad Prolle ladata RStudion? Niinhän se oli se kysymys. Et voi iPad Prohon. Mutta siellä on tuossa näet, että siellä on tuommoisia pilvipalvelujuttuja, selainpohjainen RStudio-palvelin, jotain muuta vaihtoehtoja voi olla. Mutta kannattaa sitten kysellä vielä tuolla työpajoissa tarkemmin. Pitäisikö tuon kurssi löytyä? Mulla jo en tiedä, mutta kurssisivulla on sinne linkki. Pitää katsoa, mikä tuo, koska kyllä se osa 2 pitäisi olla siellä. Sisussa ilmoitettu lähityöajan vain keskiviikolla kello 12, no mitä ihmettä. Lähityöpajat on täsmälleen niin kuin täällä on sitten ne kerrottu, eli nämä on sieltä kurssisivuilta. Sisu, onkohan sisussa jotain sitten väärin, mutta jos mennään tuonne courses, vaihdetaan se suomenkieliseksi ja laitetaan tuonne meikäläisen opetukset ja otetaan vaikka tuo ykkösosa tuosta, niin täällä mitä ihmettä. Niin aivan, kun joo. Täällä on ykkösosasta näkyy 12.15 ja näin päin pois. Mutta sitten kun mennään tänne kakkososa, niin täällä on sitten 10.15 näin. Eli ne on nyt sen takia, että kun siellä nämä työpajat, tai sen takia, että nämä ykkösosa, kakkososa, molemmat laitettiin alkamaan saman tien. Aikaisemmin ne oli vain ykkösosa periodilla 1 ja kakkososa periodilla 2. Nyt ne on siis saman tien. Ja noissa työpajoissa voi mennä tekemään mitä tahansa saman tien. Siellä työpajaohjaajat osaa neuvoa kaikkia teemoja, vaikka menisit saman tien aloittaa sieltä teemasta 10. Eli ne on ne kaikki paja-ajat ykkösosa, on ne sitten ykkösosalle tai kakkososalle dedikoituja, niin kaikki on käytettävissä. Vaikka olisit ilmoittautunut vaan ykkösosaan, mutta minulla on kaikki nämä työpaja-ajat, eikä mihinkään niihin tarvitse ilmoittautua. Eli sisussa pitää vain ilmoittautua siihen kurssiin toteutukseen. Chromebook RStudio, sekin voi olla vähän ongelmallinen. Kyllä ne on kyllä se on läppäriohjelmisto enemmän, tai Chromebook on vähän erikoinen, mutta
Jotain kelloa se soittaa. Varmaan voi kysyä sitäkin tuolta tekoälykurreavustimelta. Se todennäköisesti tietää se, mutta tietysti siinä voi olla jotain uudempaa, mitä se ei tiedä, että toi tekoälydata on aina vähän vanha. Ja sieltä löytyi jostain valinnaisista opintokokonaisuuksista. Sieltä kuitenkin kyllä noilla opintojaksokoodeilla Valt 103, Valt 104 pitäisi löytyä sieltä sisusta. Joo, siis todellakin niillä ei ole merkitystä, että mitkä työpajat oli merkitty sisussa tai kurssisivulla mihinkin osaan. Tämä on se, mikä pätee tämä Moodlessa. Näissä ei ole mitään, että ne on vaan työpajoja ja siellä kaikki osat ja teemat on ok. Mutta nyt mä en tiedä onko tässä nyt riskiä. Kyllä se varmasti siis, kyllä se varmaankin niin on, että jos tämän on tehnyt, niin sitten ei sitä uutta tarvi. Että sitä paitsi kaikki, jotka aloittaa nyt opinnot, niin voi opintonsa koko opintonsa tehdä loppuun näillä 23-26 opetussuunnitelman mukaisesti. Tämä on aina se ollut se sääntö. Teillä on mahdollisuus vaihtaa siihen uuteen 26-30, jotka tulee syksyllä 26 voimaa, mutta ei ole pakko. Te voitte tehdä näiden vaatimusten mukaisesti opintonne, joihin, jos teillä kuuluu nyt siihen Jytin ykkönen tai kakkonen, niin ne on siellä. Kyllä ne sitten ei tarvitse koskaan ajatella, että kun jotain muuttuu, niin teiltä vanhenisi jotain. Että vanhenemiset tapahtuu vasta sitten joku kurssi, onko se nyt 10 vuotta, niin sitten olette liemessä, että jos on opintoja tehty, sitten alkaa vanhenee opinnot. Mutta semmoiseen hyvä. Mitä Jytin toinen osa käsittelee? No jos nyt multa jotain jäi tässä sanomatta, niin mä sanoin aluksi vaan, että tämä osa 1 on tilastollinen lukutaito, tällainen enemmän kansalaistaito, monet asiat tuttuja, mutta hyvä ehkä kerrata ja katsoa, miten ne on tässä käyty läpi. Nuo teemat 1 ja 2 muuten ne on aika suoraan siitä kyselytutkimuskirjasta. Aikanaan laitoin nämä mittaamiseen liittyvät jutut tähän Jyttiin, koska niitä ei kunnolla käsitelty missään. Kumma juttu, missään tilastotieteen kirjoissa niistä ei kunnolla ollut. Mutta sitten, osa 2, tilastollinen päättely, eli todennäköisyyslaskenta ja tilastollinen päättely. Varmaan tiivein, lyhin kurssi sellaisesta. Niissä on paljon vaativampia, perusteellisempia kursseja Todarista ja näistä päättelystä Kumpulassa ja heidän mookeillaan ja muualla. Mutta tässä on se minimi, joka on pakattu näihin teemoihin 6 ja 7 ja pikkasen tuossa 8, jotta sitten on käsitteet ja jutut, joilla voi perehtyä tilastollisen hypoteesin testauksen ideaan ja sitten regressio- ja varianssianalyysin perusteisiin. Regressioanalyysi, tällainen niin kuin perus tilastollinen menetelmä, joka on niin kuin tosi tärkeä hallita siksi, että jos myöhemmin koskaan haluaa oppia mitään jotain vaativampia tilastollisia menetelmiä, niin ne on monet niistä on sitten eräällä lailla regressioanalyysin muunnelmia, jossa sitten otetaan vähän haastavampia asioita mahdolliseksi, mutta semmoinen oikein hyvä tilastollisen mallintamisen perusmenetelmä tulee tuossa 10 teemassa ja siihen päättyy tämä JYT. Mutta jotta siitä voidaan edes puhua, mitä se on, ja mennä kohti sitä ja harjoitella, niin me pitää olla niin kuin perustiedot todennäköisyyslaskennasta, mitkä on satunnaisilmiöitä ja miten niitä pitäisi ajatella, miten niiden kanssa pitäisi tehdä jotain laskelmia.
Eli jonkun verran sitten semmoista, siinä on rakennettu tämä kakkososa niin, että lukion lyhyt matematiikka riittää siihen pohjaksi. Jos on pitkä matikan käynyt, niin se on ehkä aavistuksen helpompaa. Jos ei ole käynyt lukioon ollenkaan, niin voi olla, että on vähän tekemistä enemmän. Aikoinaan ei ollut sellaista ollenkaan, että kukaan tänne olisi tullutkaan niin kuin ilman lukioa, että siksi ne on luontevasti aina ne pohjatiedot oletettu lukiotasoksi, mutta kuitenkin vaan lyhyt matematiikka. Mutta voi olla nykyään tullut sellaisia reittejä, että ei ole oikein edes sitä lukion lyhyt matematiikkaakaan. Silloin voi olla kyllä aika paljon tekemistä tuossa teemojen 6, 7, 8 selättämisessä. Mutta tällaisilla asioilla siellä ei nyt muuta ollut chatissa. Kiitos kaikista kysymyksistä, kiitos läsnäolosta. Teitä oli tässä melkein 200 enimmillään ja nyt osa on tästä jo poistunut. Ja mä toivotan kaikille ihan todella mukavaa syksyä ja olkaa ahkeria tämän kanssa ja sanon vielä viimeisen kerran, että joulukuun loppuun tämän kanssa on aikaa, mutta sitten mitään sen ylittävää armon aikaa ei ole. Tällä kertaa tämä nyt tulee tosiaan päättymään tällä tavalla. Kannattaa käyttää niitä työpajamahdollisuuksia. Meillä on 8 hengen tiimi opetusavustajia, jotka keskittyy pelkästään Jytillä avustamiseen, niin menkää, tavatkaa heitä ja menkää porukalla ja täyttäkää siellä ne seminaarihuoneet ja levitkää siihen myös siihen U35 aulatilaan. Se on ihan mukava tila kanssa siinä tehdä niitä tehtäviä. Kovasti tsemppiä ja kiitos kun osallistuit ja kiitos vielä noista kysymyksistä. Toivottavasti kaikki tuli selville. Jos tulee nyt sitten jatkossa jotain kysymyksiä, niin tonne Q&A kysymyksiä ja vastauksia. Sinne vaan rohkeasti kysymys, niin kyllä siihenkin niitä vastauksia sitten sieltä tulee. Kiitos vielä näistä kiitoksistakin tuolla. Tämä on mun kannalta aika historiallinen hetki viimeisen kerran tämä startata, mutta että kivaa tämä on aina ollut, että ei tämä ole niin kuin, mä en ole kokenut turhautumista tässä, en vieläkään, mutta että aikansa kutakin ja viestikapula siirtyy Valtsikassa sitten muille näiden asioiden osalta, mutta tämä syksy vedetään vielä yhdessä, niin nautitaan tästä. Kiva. Moi moi.